Näin se siis käy. Näin toimii. Elämä, urani huippuhetkiä selvästikin. Mä näen tämän käytännössä. Ihanaa, Martti. Hei, kiitoksia noista äskeisistä Epun-biiseistä, jotka täytyy sanoa, että ensimmäisen kerran 70-luvulla mä kuulun siihen joukkoon, joka on siellä keikalla käynyt ja edelleen käy. Hienoa, ja sanat on saa mennä tullen. Hei, mä katsoin, että kohta alkaa taas kiertoa, se on nyt toukokuun puolen välin jälkeen on vissiin. Joo, siis Pöheikön pölläys taitaa olla ensimmäinen yleisöveto. Joo, meillä on yksi yksityiskeikka, niin siitä siitä se alkaa. Niin, sitä alkaa, kato. Kesä lähtee vauhdilla ja toi hei, sitten sitä ennen sulla on vissiin noin... Onko se vino? Korjata. No niin, hyvä. Näin. Hei, sulla on toi juhlapäivä, sun on synttäri, jos puhutaan privaattielämästä. Mitä sä meinaat viettää? Se on, onko se 17. päivä? Joo, no, 17. päivä, joo. En mä mitenkään synttäreitä, niin on viettänyt pitkiin aikoihin. Että eiköhän se mene siihen. No mutta on sulla varmaan, onko joku erityinen ainakin ruoka, mitä meinaat nauttia tai juomaan? Ja synttäriruoka. Ei. Ei ole tullut mieleenkään. Pitäisikö semmoinen keksiä? No ei. Jotain ihanaa. Osastolaakosipulleja sisältää perunasalaattia. Siitä mä tykkään. Toihan kuulostaa hyvältä. Hei, mutta ei muuta kuin niin ehkä pitää lähteä testaamaan ja katsomaan hyviä reseptejä sitten, kuulosti niin hyvältä. Hei, kiitoksia sulle tästä haastattelusta, tsemppiä kesään ja hyviä keikkoja. Pysytäänkö takaistella? Moi moi!